Hieno Antti. Tesla Case, siellä. Tour de Fribourg 25. Jatkamme matkaa. Virossa löydettiin Kose-nimisestä kylästä aivan loistava burgerimesta. Tosi hyvät safkat siinä. Nyt olemme siirtyneet hetken matkaa eteenpäin. Vaikka nimeltä Järva Jaani. Teppo ehti tehdä vähän tutkivaa journalistiikkaa ja kävi ilmi, että tämä on ilmeisesti aika haastava rata. Varmaan joo. Pari kilsaa väylämitat ja näköjään on niinku pari tiitä varmaan joka väylällä. Kulterada ja rohelinen, eli keltainen ja vihreä, Joo. niin suomennettuna. Joo. Ja koska vihreä on tommonen 1500, niin emme semmoselle lähde. Niin Par 59 2163 keltaiset tiit ja Joo. ykkönen on heti tämmönen Mandoportista Par 4 tommonen Aha, just. 158. Joo. Mutta Ja jos edellisellä oli yli 100 ja paljon se oli? 2 tai 3. Niin tossa on nyt 4 ensimmäistä. Yli 100 asia, joo. Ja sitten tuolla lopussakin. Ei täällä kuin muutama. Ai niin, lasketaan tästä nämä alle 100. 4. 1, 2, 3, 4, 5. 5 väylää alle 100 metriä. Joo. Aamupäivän verrattuna niin partulos on noussut, täällä niin 3 heittoa enemmän saa käyttää. Mutta 700 metriä tuli Pitempi. pittuutta. No niin. Mutta oletamme myös, että olisi aika laadukasta pelattavaa. Mutta ei se auta, kun lähtee ottaa selvä. Tour de Fribourg. Tehtävä Baltiassa. Hyvät Semi. Hyvät sen. Semi. Melkein tuolla opasteella tulikin jo väylä käytyä läpi. Mutta 158 metriä Mandoportti. Pitäisi päästä vähän vasemmalle, että pääsee sen rinteen alas, mistä pääsee sitten heittämään semmoisen suoraan ylämäkeen lähtevä heito, jossa se kori on siellä jonkun mäen päällä. Mutta onpahan korkeuseroa nyt sitten Joo. tällä radalla jossain määrin. Varmaan mitä 70 arvioitiin, 80 avaus. Mutta ei varmaan 80 saisi heittää. Joku 7. Eli Orion. Sitten mennään. Se on ainakin feidät liian aika. No, en tiedä. Näytti aika lupaavalta. Rob Sonelle. Se oli tuolla. Siellä minne mä heitinkin. Selvä. Ekalta tiltä 2. Yes. Ekalta tiltä 2. Sopii.
Ilmeisesti sekin feidasi liian aikaisin. Väärä kuluma. Meni sinne viivatin. Tuolla on WC. Oi ei. No ei vaan. Hups. Kyllä niin näkee, että on tosi paljon vaikeampi rataakin tästä meidän tekemisestä. No niin, Intiani Teffo tuppa löytää meille taas kiekko. Mä luulen, että sen pitäisi olla aika lailla tossa. Tämähän on tämän paikan, mihin se kuuluu olla, niin, niin on harava. Kiekko on taas tallessa, mutta paikka ei ole hyvä. Teppo! Tulee! Todella hyvin istu tonne oksalle. Jos se olisi yhtään korkeammalla, niin sitä ei saisi alas sen. On kyllä aika jähmeästi kiinni siellä. No niin. Ruvetaan pelaa. Ui, että kun lipes sormessa. Tämä heti tämä ensimmäinen väylä tuottaa suuria haasteita. Kannattais pitää kiekostakin kiinni. Ihan ok. Ei paha. Nyt vahtonut jo. Hyvä placement. Ois sieltä. Ei hassumpi ollenkaan. Hiukan vajaa, mutta... Ehkäpä ringissä. Joo. Ei olekaan tällä reissulla oltu vielä näin pahasti mörrissä kertaa. Ja kuitenkin on yksi rata ja yksi väylä pelaa. Pyykys. No kenttä siellä. Silloin kun peli sakkaa, niin silloin pitää ottaa repusta kaikkein vanhin ja tutuin ja turvallisin kiekko. Vähän oli vaisu vielä sekin, mutta ihan ok. Hyvä. Suht haastava linja. On vähän. Tosta yhden okta yli. Hyvä putti. Onko nää jotkut Discrightin korit? Jotkut. Ja raskaaloiset ketjut. Voi. No ei siinä nyt. Välillä tulee vähän plus. No, nyt tuli heti pari kappaletta. Väylä 2. Tosi nätti. Alamäkiliitetys. Aika pitkä par 3, 128 metriä. Mutta alamäkeä -8. Tuulee jostakin takaa oikealta. Ja auttia toki joka puolella. Että pitäisi kyllä pysyä kontrollissa semmonen ylikääntö. Ja tässä nyt niin nähdään, että
Ei saa ihan liian jyrkästi alamäkeen heittää, siinä käy huonosti. Vähän enemmän korkea. Oho! Olipa hieno heitto ja silti jäi yllättävän vajaaksi. Ei huono. Yhyys. Onko leviäkin? En tiedä miten menee toi Afire. Oivas. Aivan jees, aivan jees. Hassut nää korit. Kun sopivasta kohtaa katsoo, niin se näkyy suoraan se keskitolppa siellä tuijottaa sua. Joo. Tuolla näkyy Steeboxi. Tässä on kyltit, keltainen ja vihreä. On ollut kyllä aika haastava rata tähän asti, mutta nyt on kivasti, melkein joka välissä ollut korkeusero. Tosi kiva juttu. Ja on ihan kohtuullisesti leikattu nurmet ja äsken käyty paikkapaikoin niittämässä jollakin. Mut joo, vitosväylä, 88 metriä, tosi loiva rystyhysse. Tossa olisi tommonen ikkuna tuolla puissa, mutta se on vähän liian korkealla, niin koitetaan mennä siitä vähän alempaa oikein. No ei menty alempaa. Mentiin vielä ylempää. Missä tämä nyt on? Menipä muuten aika pitkällä. Näytti, että me lähdään sinne asfaltille alas. Elikkä menikö altti? Väittäisin, että meni. Tämä olikin vähän lyhyempi väylä kuin miltä se niinku visuaalisesti näytti. On kyllä niin hienon näköinen. Pakko olla lähellä kori. Sinne se kaveri itse juoksi jostakin syystä. Vitosen pitkä ehkä. Vitosen pitkä. Näkyy karkeasti jossain 25. Yllättävän lähelle tuli Antillakin. Triksotti oksa yli. Jaha. Raapihleja tuolla päässä. Korkeat rajalta. Kyykkyturpo. Kyykkyturpo. Mulla on hyvin, että mulla kyykkyturpo. Ei jaksa nöyrt. Tää oli ihan hieno väylä. Seiskaväylä. Mikä tää oli? 102. Pilli suora. Puuportti. On siellä kolmaskin portti. Valotolppaportti ja 4. puuportti. Ja puukynnys. Ja Joo. sitten tommonen vielä tommonen. Korkeusrajoite ylhäällä ja alhaalla. Tiistä voit käyttää puolet. Joo. Ja liukas. Tuo on väärin, Vaikuttaa haastavalta. väärinpäin asennettu tuo nukka. Noniin. Saa suorittaa.
Toiseen puuporttiin ei osunut enää. Tai siis osuu siihen porttiin. Vai miten se? Kuuluuko kops vai ping? Äsken oli ping, nyt on ehkä sen toisen vuoro. Olisi ehkä saanut kuulua se kops. Paljon itiikkaa täällä mörrissä. Ylhäällä ilma liikkuu väkevästi. Mä tästä ulos. Nyt onkin sitten vähän ettiskelyhommia. Kun et pysy vääränä, niin löytyykin yllättävästi kasvustoa aika paljon. Ei ole hyvä homma tämä. Koko ajan oot tätä nokkosia tulee vasta. Mitä? Avausten jälkeen oli kyllä 2 lost diskiä erittäin mahdollinen. Mutta Teppo vanha intiaani löysi ne sieltä puskista. Ja on kyllä todella potentiaalia hukata tonne kiekkoja, jos tulee sivuosuma puusta. Tipu. Sori kun spoilasin. Toi kun oli lähellä. Saa sitäkään. Semmonen dubliina sitten sieltä. Siirtymät on aika kivasti opastettu. Eriväriset nuolet. Ja keltainenhan oli meille, koska vaikeeta pitää pelaa. Jätkä heitti roski. Hei, ei pitänyt heittää kämmeni. Oi voi. Hyvä. Hienoa. Tää melko läheltä katsoa opasteita, että... Otetaan Eli loivaa Antsaa opia on sitten tuolla jossain puolen välin jäljellä. Opiakin löytyy metsässä. Joo, jossain puolen välin Mulla on jäljellä. iso männy, luuhen männy, teki kuusen. Okei, ja sitten joku... Mitä? Paljon tää on pitkä? 105-60 jotain. No mutta sehän on ihan tehtävissä semmonen parne vaan. Joo, no niin. Feidi tonne kivelle ja Niin, se on tuohon hyvä. mutkan keskelle. Oi, et se kun aivan hirviää. Ai nyt se ei kippaa ollenkaan. No. Jännä. On se vähän aavistuksen lyhyt, mutta pitäis pelaa. Joo, eiköhän sitä ole tämmössä. Hyvä. Melkein.
Väylä 1 teest. Saaren rada. Vajaa 80. Tuulee reilusti jostakin. Mä haluaisin heittää niinku felonilla hyseeri. Mutta tuolla on toi valotolppaa just siinä, mihin se feloni pitää heittää. No niin, lähdit sitten haastaa sitä valotolppaa. On kyllä heittäminen niin hukassa tällä hetkellä, että aivan tuurilla mentiin, lähti vahinkohyssä. Hemmetin trampoliini. Ei niin ei. En mä tiedä. En uskaltanut tuolta metästä. Vaatteessa lukee, että tape ala 55 metriä. Se on hazardi. Toi pelaa hazardina toi saari. Mutta sitten tuo se, että 55 metriä on tuohon inni. Joo. Niin, sä oot ihan noin. Näyttää kyllä tosi pieneltä tuo saari. Vähän on ainakin innikkä. On siellä, on ne siellä. Pitkiä ja punaista ja... Katoppa mikä tämäkin muoto. Tässä on kyllä aika erikoinen ratkaisu. Joo. Että meillä on niinku periaatteessa loogisesti jatkuva linja ja sitten yhtäkkiä tehdään tuommoinen tuohon. Hysselle tommonen lokero, mihin voi... On hyvä välillä laittaa radoille näitä korotettuja koreja. On tosi hyvä idea. Hyvä. Väylä 13, Järva-Jaani. Aivan varmasti radan lyhin väylä, 66 metriä. Täysin suora. Autti heti korin takana. Ja ennen koria vasemmalla täysin läpäisemätön mörri. Mä veikkaan, että se on niinku ehkä 5 metriä korilta. Se on niinku aivan kauhea. Mutta että siis... Varmaan pitäisi laittaa ylivakalla kiekolla semmonen rystifleksi. No on tää vähän ylivaka. Mä yritän laittaa se aivan pikku antsaan tuohon. Tähtään teppua päähän. Nyt ollaan aivan kauheassa paikassa. Se oli melko lähellä olla hyvä. Ehkä. Inni. Mutta onko se avoimella? On. Hyvä. Niin kori ylitä, niin nyt... Kai se on jo. Hyvä. Vähän rollaa.
Raputtiin. Nextia kyllä ihan jos. Vähän sannu. Hyvä. Ja kukaan meistä ei sentään heittänyt tonne. Se olisi ollut niinkö 5 metriä. Maks 5 metriä ennen koria tommonen. Nyt ei kyllä ole oikein lähtenyt tämä Järvajaani homma yhtään. Uudiskissa 4,5 tähteä. Mä niinku odotin, että se olisi sitten jotakin Elvan tasosta. Niin ei lähellekään. Veikkaan, että tämä rata on alun perin suunniteltu pelattavaksi näiltä etutiiltä. Ja sitten jossain vaiheessa on hoksattu, että kyllä nyt pitää olla vaikeampaa. Ja sitten on jatkuvasti tehty tämmöisiä hommia, että joku uusi takatie jonnekin mörriin. Olisi pitänyt pelata etutiit. Ne mitä on tullut katseltua noita etutiitä, niin sieltä olisi ollut hyviä väyliä. Paikotellen ihan siistejäkin juttuja. Mutta sitten kun se on tätä tikuttelua, eikä ole edes valkoiset tikut, mitkä näkyis kunnolla. Niin, ei tämä nyt oikein lähde tämä homma. On nimi. Nils Holgerssonin kiekko. Aika domekas driver. Joo. Stamppi pyyhitty pois. Ei ole näkyä edes, että mikä se on. On luultavasti piekana tai hiirihaukka. Valkoiset silmät siinä. Niin. Jopas meillä on petolintuhavainto. Huhujaa, kun on Järvajaani ollut pikkusta vaille raskasta puurtamista. Puuskissa tosi kovaa tuulta, todella paljon auttia joka puolella tai vaihtoehtoisesti pahaa mörriä. Oli kyllä ihan tiedossa, että tulee olemaan vaikea, mutta ei ole nyt oikein tänään lähtenyt. Väylä on 17, 100 metriä suoraan, auttia joka puolella, etu oikealta kova vastatuuli. En minä näe, miten se viiva siellä menee. Leveänä ainakin tuossa, niin kyllä se on innissä. Olisi kiva, kun olisi valkoiset kepit. Todella hieno heitto. Kovaa peliä jälleen. Ok, kulun. Ei tuuli vaikuttanut millään tavalla. Hittibaan. Hieno heitto. Ei oo paha. Niin, että kun mä yritin heittää siis. Ai siitä, nyt oli huono. Ei osunut tohtaa. Ei niin. Joo, ei kaista kun on vaan. Aivan mahtavaa Antila, tämä loistava suunta putata Eihän se olisi tullut. ja hei, korkeampaankin on laitettu ja vielä kauempaa. Mutta silloin mä en nähnyt sitä koria, kun sä olit puhunut. Ai jaa, sitä mä en tiennyt. Kyllä se on siellä. Ihan älyttömiä suorituksia. Meikä ei pysy mukana. Onko nyt, että ei kiessii ilma? Hyvä putsi. Minkälaisia ajatuksia herättää puuhun ripustettu kori? On se niin tukevasti, että se on kyllä ihan sama, että olisiko se maassa kiinni vai ei. No en tiedä. Harvinaisesti niin
Ei ollenkaan semmoista, esimerkiksi se Taivalvaara, No. niin aivan hirviä mäki alla. Joo, ja totta, kahdesta kyllä. niin, että se heiluu aina. Joo, mutta silti kysymys, että miksi? Miksi tämmönen on pitänyt laittaa? Niin. Ja putti sisään. Näin se oli. Meneehän se nyt siinä ihan ok, mutta parantaako se tätä väylää? No ei mun mielestä. No niin, no joo, saa sillä somenäkyvyyttä, kun joku itkee YouTubessa tommosesta. Niin. Joo, no Joo. niin, ei mitään, lähdetään viimeiselle väylälle. Väylä 18 on kyllä melko väylien väylä. Tosta puitten yli saareen. Täysin blindi, mitä et näe? 6 aita blokkaa koko väylän näkyvyyden. Ei siinä ole mitään tietoa. Joutuu spottaa, ettei heitä ihmisiä. Aika erikoinen Ja jos ratkaisu. on opilla, niin siellä on droppari, eli... Eikä oo. Tää on vihreä kori. Et oo tosissas. Joo. Eli se on niinku pakko kämmen. Tuossa on droppari, että et voi pelastaa. Joo, Nyt tulee, Rockenta ei putata sisään. nyt tulee paljon piippauksia taas. No, mutta... Kyllä on erikoinen väylä. Antti, Tsemiä viimeiset. Semi viimeinen väylä. Hyvä Tsemiä Teppo. Bluetooth Tsemi. Pitkä kämmen loivalla feidillä. Joo, aika ylöskin itse asiassa yritän. Niin. Tulee. Teppo, tulee kämmen! Jep. Viimeinen puu, ja mä luulen, että se feidasi aivan liian aikaisin. Jette, kun oli lähellä olla hyvä. Tupla doink. Ei sitä näe. Saa näistä mitään. Olipa hieno. Hieno heitto. Ei kun ei nuo tule siltikin. Pistetään tosta laasi. Rinkimerkinnät ampuu. Hyvä. Järvajaani. Aika puisevaa oli tämä kyllä. Ei lähtenyt missään vaiheessa. Harmi. Odotuksia oli, niin tämä ei nyt kyllä päässyt lähellekään sitä odotustasoa. Hyvä herrasväki. Tourin toinen ja viimeinen kierros. Toinen ja viimeinen. Hyvä herrasväki. Tourin toinen kierros pelattu. Aika vaikea oli. Niin periaatteessa piti kyllä odotuksetkin olla sitä tasoa. Kyllä tämä ainakin on ihan hyvällä hoidolla ollut. Kohtuullinen. Niin, no väylät on ihan hyvä. Ja jonkun verran oli niitetty, siimaleikkurilla tehty. Muutamia oli ihan hauskoja väyliä, sillä oli niitä korkeuseroja tuossa etuysillä. Sitten oli, no takaysiä olikin, tai varmaan viimeiset 5 väylää oli tuolla jotakin pelloilla. Aika pitkiä väyliä. Kyllä. Nekin on ihan hauskoja, sitten semmosia luukutusväyliä niille eskassa. Niin oli tää nyt kuitenkin aika monipuolinen. 4,5 oli uudiskin tai niin kuin toi arvostelu, niin ei se ihan sit. En tiedä ei kyllä. Se ihan sit. Omituista, että mistä se sitten muodostuu sillä tavalla.
aika hyvin se on pitänyt paikkaa. Niin yleensä joo. Kyllä mä nyt muistan Virossa joitakin kohteita ennenkin, jotka ei ole ihan päässyt siihen, mitä se arvosana on ollut, mutta kyllä se niinkö linja on ollut sillain niinkö suht luotettava. No tässähän pääsi kyllä siihen tourifiilikseen aika silleen konkreettisesti kiinni, että vaativa rataa ja onhan täällä niinkö aika paljon aareja, mitä on kyllä nurmikot leikattu ja siimuroitu ja muuta. Että toki niitä mörrejä ei ole, mutta hirveän pitkä rata ne olisi kyllä tehäkään. Niin eihän ne nurmikot nyt sillä lailla millissä ollut, mutta pelattavassa kunnossa. No joo, mutta siihen, että kuinka paljon sitä lääniä on, niin oli ne aika tuoreesti. Joo. Ehkä väyläsuunnittelussa jonkun verran niitä outoja valintoja, mutta tiit hyvät ja opasteita koko ajan. Ja kyllähän tässä aineksia olisi todella huippurataankin pienillä modauksilla. En tosiaan tiedä näitä taustoja, että kuinka vanha rata ja miten se on kehittynyt matkan varrella, mutta tuli kyllä monta kertaa semmoinen fiilis tuossa matka-aikana, että kun katsoi sen etutiin, että joo, tämähän on hyvännäköinen väylä, ja sitten kun kävelet sinne takatiille, niin on sille, että ei. Mutta kun jostakin kummallisesta, mystisestä syystä sitä niin kuin päättää kuitenkin henkilökohtaisesti hakeutua aina pelaamaan sitä kaikista vaikeinta layouttia. Ei olisi aina pakko. Ne olisi ollut todella paljon mukavampaa pelata siltä etutiiltä ja näitä muutama kori, nämä vihreä rada, muutama eri koripaikka ja eri tiipaikat, niin se olisi varmasti ollut niin kuin meidän tasolle tänä päivänä tosi paljon mukavampaa. Olisi varmaan ollut paljon hauskempaa pelailla, mutta ei mitään. Mutta tuohon yhtyy kyllä ihan niin kuin tuohon Mikan selostukseen tuosta, että vihreissä olisi ollut ihan hyvännäköisiä väyliä. Kyllä. Että sitten taas keltainen niin yhtäkkiä 20 metriä pidennetty ja vähän vaikeudet kulumaan. +8 oli kärki, minä ja Mikko. Et oo tosissaan. Oo. Ja, Siis kaiken sen röhvellyksen jälkeen. ja sitten Antti on +14. No niin, eli ei mennyt yli 20. Mä kävin Ja yksi vielä pörö enemmän per siellä. 1 pörö per mies, no niin, mutta kukaan ei jäänyt ilman. Joo. Aika tipalla se oli. Hirveän pahoja paikkoja, että ei saa kyllä yhtään lipsahtaa. Drivit on osuttava Niin. koko ajan ja sitten sekin, että Mikasta tuntuu, että se on aivan kauhiaa, mutta silti aika paljon siellä meni kuitenkin keskiviivaa. No tuli siellä totta kai. Okosti. Oli toki muutamia vaikeita väyliä, itse niin kuin osu sillä tavalla, kun halusi ja sai pelattua paaria ja tämmöistä näin, mutta sitten koko ajan oli tavallaan, kun se autti-uhka oli koko ajan läsnä, että se oli joko se hirviä mörri tarjolla tai sitten sitä lipsautuksesta tuli se autti, niin oli aika tiukkoja väyliä, niin ei nyt oikein tähän hetkeen ei sillä lailla niin kuin istunut. Mä annan tälle 3,5 hyvästä yrityksestä. Ja olihan ne hyvät tiit ja koritkin toimi, vaikka ne nyt olikin vähän semmoiset epämääräiset, ei tullut sylkyjä. Järvä Jaani 3,5. Selvä. Mä palkitten siitä yrityksestä vielä että 4. Kyllä siinä on niin paljon hienoja paikkoja harrastaa lajia kuitenkin. On totta. Ja kova on tsemppi täällä siihen nähden, että oliko täälläkin 1 heittue meidän lisäksi nähty. Joo, ei ole kyllä tänään nähty ihmisiä. Tour de Fribourg 25. Toinen kierros pelattu. Edelleen on vaaran tuntu kyllä läsnä, kun ei tiedetä yhtään, miten pitkälle purana riittää ja auttaa. Mutta nyt lähdetään ajelemaan eteenpäin majapaikkaan, otetaan lepoa ja toivotaan, että huomenna peli kulkisi vähän paremmin eikä sattuisi niin paljon ja voitaisiin jatkaa matkaa suunnitelmien mukaan. Koska kyllähän tässä lähtökohdat olisi älyttömän hyvällä mallilla. Huomisen sääennuste näyttää todella hyvältä, äärimmäisen hienoja kohteita tiedossa. Toivottavasti pystytään pelailemaan normaaliin tapaan myös huomenna. Kiitos kun katsoit video, pistä kanava tilaukseen ja seuraa miten meidän matka etenee. Tää oli tässä. Kiitti, moi!